Pilvi, minkälainen ihminen sä oot arjessa? Siis ihan kauheeta, mutta mä oon siis todella jotenkin epäjärjestelmällinen ja hajamielinen ja sekava. Se on ihan yleinen vitsi mun kaveriporukassa ja työporukassa, että mulla on aina kaikki tavarat hukassa ja mun kalenteri on semmonen sekasotku, että mulla on siis niinku, mulla on vähän vaikeuksia niinku, vähän aina tämän arjessa selviämisen kanssa. Mulla on monet ehdottanut, että mulla pitäisi olla joku henkilökohtainen assistentti ja ehkä mä kohta jo siihen taivun, kun ei tää näytä nyt mulla niinku yhtään paranevan tää homma, vaikka mä yritän ottaa itteeni niskasta kiinni. Mikä asia tai esine sun kotoa ei löydy? Mulla on aika vähän jotain keittiövälineitä, koska mä en hirveästi kokkaa, kun mä oon siinäkin aika huono. Entäs puolestaan turhin esine? Mä en hirveästi edes ostele koskaan mitään, mutta mä tuossa yksi päivä menin lelukauppaan. En tiedä miksi. Näytti vaan niin houkuttelevalta se lelukaupan ikkuna, niin mä sanoin, että mäpä käväsin tuolla. Niin mä sekosin siellä jotenkin ihan täysin ja ostelin kaikkea mahdollista. On silleen, että lapsena mä aina toivoin tämmöstä ja mä en saanut, nyt minä ostan, minä aikuinen, minä saan ostaa. Ja tämmöstäkin mä halusin, mä ostelin sieltä, no siis soittorasian ostin. Sitten ostin semmoisen, tiedättekö niitä lumi, semmoinen pallo, että siellä oli Bambi sisällä ja sitten kun siitä napsauttaa näin, niin se siellä lumisadetta menee näin ja vaihtuu värit. Mä olin siis Porissa 24H-näytelmissä viime viikolla loppuna, niin siellä kaikki sai viedä jonkun rekvisiitan sinne, niin mä vein sen soittorasia, että siitä olisi edes jotain hyötyä, koska en mä niillä oikeasti yhtään mitään tee. Se on naurettavaa, että mä ostin semmoiset, mutta ne on ihania kuitenkin. Mutta että siis jotain hyötyä siitä nyt on ollut, että joku siis ryhmä käytti sitä omassa näytelmässään sitä. Mutta sitten mä ostin vielä sen lisäksi semmoisen koottavan prinsessalinnan ja koottavan merirosvo-aluksen. Ja olin vielä ihan tosi ylpeänä mun kaverille silleen, että nämä on aika haastavia. Nämä on niin kuin, että ei ole mikään yksinkertainen. Ja sitten se kaveri on silleen, että oikeasti toi näyttää ihan tosi yksinkertaiselta. Toi on joku pikkulasten ja mä oon silleen, että... Mutta toi voisi kuulostaa jonkun korvaan myös siltä, että toi on joku vauvakuume tai vastaava. Aa joo, mutta ei mulla kyllä oo. Se on siis jotain niin kuin menetettyä nuoruuttani minä haaveilin tässä. Mutta siis, mä kerron vielä loppuun sen, että sitten niin kuin mä olin silleen, että ei kun tää on oikeasti, tää on tämmönen, että aikuisen pitää lapselle tää tehdä. Sitten hän katsoi sitä pakettia ja siellä luki, että se on plus 4-vuotiaille tarkoitettu. Miten fiksuja nykyajan lapset oikeasti on? Se oli oikeasti vaikea. Joo, on tabletit kaikki kädessä, että niin. On ihan last seasonin jo. Niinpä. Siis oikeasti ne on niin paljon fiksumpia kuin menee. Ai herra.